Martissa yhdistyi mun mielestä semmoinen aito innostus siihen omaan aiheeseen. Sehän oli esimerkiksi muistanut, että valmis aina järjestämään, jos me ehdotettiin, että jotain avaruudellista matematiikkaa pitäisi saavuttaa, niin hän sanoi, että joo, mä järjestän tämän, kunhan järjestetään niin, että mä oon niin kuin yhden tunnin aina kurssilla sit edellä teitä, että mun tarvii itsekin opetella tämä juttu. Että aina niin kuin tämmöinen uteliaisuus ja sitten toisaalta semmoinen joviaali suhtautuminen, että samalla kun hän oli tiukka matemaatikko ja fyysikko, niin kun me vaikkapa koulun lehteä vitsasta, niin kerran se takavarikoitiin kaikki 400 kappaletta koulun käytäviltä, kun me oltiin skannattu siihen jotain virallisella leimalla lyötyjä juttuja ja vähän tietokoneella modifioitu, että mihin, mitä oltiin tuomittu oppilaita minnekin, niin Martti, joka oli Vitsasen valvova päätoimittaja, niin toki otti asiakseen tämän koulusihteerin hyvin vakavasti ottaman ongelman, mutta hyvin sopivalla jovialilla ymmärryksellä ja tämmöisellä kannustuksella myöskin taiteelliseen ja journalistiseen luovuuteen suhtautui tämmöisessäkin tilanteessa. Niin mä luulen, että se oli yksi osa kyllä sitä, että esimerkiksi minä ja moni muu meidän lukion luokalla niin innostuttiin lähteä oppilaskuntaan ja nuorisovaltuustoon ja samalla myöskin tavallaan haettiin semmoista uteliasta otetta niin kuin itse oppiaineisiin.